Marraskuun 18. 1942. Illan hämärtyessä 3 suomalaista moottoritorpedovenettä hiipi Lavansaaren satamaan ja upotti punalaivaston tykkivene Krasnoe Zamnan. Minkälaisella kalustolla isku tehtiin ja mikä siinä oli niin erikoista? Suomella oli jatkosodassa sekalainen kokoelma moottoritorpedoveneitä. Hyökkäykseen osallistuneista Syöksy ja Vinha olivat brittiläisiä Thorncroft-veneitä, vihuri oli venäläiseltä vallattu G5-luokan paatti. Moottoritorpedoveneen perusidea on yksinkertainen. Alus hyökkää yllättäen torpedolla isomman aluksen kimppuun ja pakenee laukaisun jälkeen mahdollisimman nopeasti paikalta. Ainoa oma suoja on tarjota mahdollisimman vaikea maali. Syöksy-luokan moottoritorpedoveneessä tämä oli viety äärimmilleen. Puurakenteinen alus oli täysin suojaton ja aluksesta oli karsittu kaikki pois nopeuden lisäämiseksi. Hyökkäyssyöksyssä käytettiin 2 375 hevosvoiman Thorncroft-moottoria, mutta heppoisen veneen rakenne ei kestänyt niiden käyttöä kuin hetkittäin, joten kruisailua varten oli tavallinen bensiinimoottori. Päämoottorien käynnistäminen löi avoimesta kaasarista metrisen tulenlieskan, ei ihan vaaratonta touhua puurakenteisessa veneessä, jonka lastina oli bensiiniä, torpedoja ja syvyyspommeja. Ainoa lähitorjunta-ase oli 7,62 mm konekivääri. Miehistö kutsui sitä mikkihiiripyssyksi. Vihuri oli venäläiseltä kaapattu sotasaalisvene. G5-luokka oli uusinta sukupolvea, runko alumiinia ja moottoritehoa oli tuplasti Thorncrofteihin verrattuna. Mutta ongelmiakin toki löytyi. Alumiinirunko tuppasi ruostumaan ja moottorit olivat tehokkaita, mutta epäluotettavia. Sotasaaliskaluston käytössä on aina ongelmana, että kaupan mukana ei tule manuaalia eikä huoltokirjaa. Myös varausien tilaaminen tehtaalta voi olla vähän nihkeää. Lähitorjuntaan oli Decatroy-ilmatorjuntakonekivääri. Alusten pienen koon vuoksi torpedoja ei voinut ripustaa sivulle, vaan ne pudotettiin perästä. Eli torpedoja ei voinut laukaista väijyksistä koneet sammuksissa, täytyy olla täysi vauhti, että kerkesi kaartamaan omien torpedojen alta pois. Jatkosodassa punalaivasto oli eristetty Suomenlahden perukkaan. Välirauhassa Neuvostoliitolle luovutettu Lavansaari toimi punalaivaston tutka-asemana ja ankkuripaikkana. Saari sijaitsee keskellä Suomenlahtea noin 100 kilometriä Leningradista. Merelle pyrkivät sukellusveneet käyttävät sitä välietappina, josta valmistautuvat livahtamaan miinakenttien läpi häiriköimään suomalaisten kauppameren kulkua. Tykkivene Krasnoe Zamna oli suurin venäläisten taistelualus, mitä Kronstrandin laivastotukikohdasta oli lähtenyt Itämerelle kesällä 1942. Suomalaista pinta-aluksista ainoastaan panssarilaiva Väinämöinen olisi kyennyt tykistötaisteluun Krasnoe Zamnan kanssa. Omilla tykkivenellä ei olisi ollut mitään mahdollisuuksia viittää 130 millin tykkiä vastaan. Alus teki Silkalla läsnäolollaan suomalaisten toiminnan itäisellä Itämerellä hankalaksi, joten se oli erittäin himoittu maali. Lentotiedustelu paikasi marraskuussa tykkiveneen ja 5 Fugas-luokan raivaajaa Lavansaaresta. Moottoritorpedoveneet kävivät 17. marraskuuta yöllä väijymässä tykkivenettä, mutta havaitsivat ankkuripaikan tyhjäksi. Veneet palasivat kotisatamaan suunnittelemaan iskua tarkemmin. Kapteeni Lutotte Pirhonen oli kesän partiomatkoilla tarkkaillut Lavansaarta ja luonnostellut erilaisia tapoja tunkeutua ankkuripaikalle. Kohde oli houkutteleva, mutta siihen sisältyy suuria riskejä. Jos jokin menee pieleen, niin heppoisissa veneissä miehistötappiot ovat aina 100% jokaista tuhoutunutta venettä kohti. Hyökkäyssuunnitelma oli varsin yksinkertainen. Moottoritorpedoveneet koukkaavat idän kautta venäläisten käyttämälle laivaväylälle, ajavat muina miehinä rauhallisesti satamaan ja upottavat tykkiveneen heti kun sen löytävät. Osastoon liitettiin myös saksalainen nopea miinoittaja KM-27, jonka tehtävä oli laskea sataman suulle miinoiteen. Esikunta-aluksella pidetyssä neuvonpidossa tuli pieniä erimielisyyksiä iskun ajankohdasta.
Suomalaiset halusivat ajoittaa hyökkäyksen juuri pimeän tulon aikaan, että saalis ei ehtisi livahtamaan muualle. KM-27 päällikkö olisi halunnut hyökätä vasta aamuyöstä, kuten saksalaisilla oli tapana. Väittelyhyökkäys ajankohdasta päättyi, kun Pirhonen ilmoitti, että hänen veneensä hyökkäävät illalla. Saksalaiset voivat toki halutessaan hiipiä aamuyöstä satamaan, jos siltä tuntuu, mutta kannattaa huomioida, että vartiomiehet tuskin ovat kovin unisia suomalaisten kyläilyn jäljiltä. Alukset lähtivät Somerista tiukassa V-muodostelmassa. Syöksy kärjessä, KM-27 oikealla, vinha ja vihuri vasemmalla siivellä. Osasto koukkasi ensin idän kautta venäläisten käyttämälle väylälle. Kääntyessään etelään pudottivat nopeuden 8 solmuun, jotteivät keuhkokuohut paljastaisi osastoa liian aikaisin. Väylän tuntumassa näkyy useita vartioveneitä. Merivartioasema lähetti tunnistautumisvaateen Vilkula 2. KM-27 vastasi kirkkaalla vilkulla jotakin epämääräistä. Tämä oli Pirhosen Uskalian suunnitelman suurin bluffi. Hän kertoo sodan jälkeen Kansa taisteli -lehden artikkelissa huomanneensa, että suomalaiset vartiomiehet eivät olleet kovin hyviä viestilampulla morsittamisessa ja arveli venäläisellä olevan sama tilanne. Jos alus vastaa nopealla vilkkuviestillä, niin vastaanottaja ei välttämättä ehdi tulkita sitä kunnolla. Uninen vartiomies tulkitsee koodin herkästi siksi, mitä odotti näkevänsä. Ja viestin lähetti nimenomaan KM-27, jonka viestilamppu oli kirkkaampi kuin moottoritorpedoveneillä. Vartioasema hyväksyi epäselvän koodin, ja koska vartioveneet näkivät rauhallisesti lähestyvän osaston viestittävän merivartioaseman kanssa, niin päättelivät veneet omiksi ja tilanne rauhoittui. Osastolta meni 3 varttia ajaa hiljakseen kohti Lavansaaren ankkuripaikkaa. Sataman suulla KM-27 erkani miinoitustehtäväänsä. Maalin löytäminen ei ollut ihan helpoin homma sekään. Pimeässä syysillassa pitäisi löytää naamiomaalattu sotalaiva. Mereltä katsottuna rantaviva näyttää olevan täynnä tykkejä ja valppaita vartiomiehiä. Itse asiassa menisivät ampua torpedot kalastajamökkiin, koska sen piipusta olisi savua ja pimeässä profiili näytti sotalaivalta. Vihdoin maali löytyi. Tykkivene oli edullisessa asemassa torpedoitavaksi maatessaan rannan suuntaisena ja kylki mukavasti lähestyviä moottoritorpedoveneitä vasten. Syöksy antoi hyökkäyskäskyn ja ampui 2 torpedoa tykkivenettä kohti. Koska ankkuripaikalta ei löytynyt muita aluksia, niin myös vinha ja vihuri laukaisivat torpedot samaan maaliin. Kaikki veneet kaarsivat täydellä kaasulla oikealle. Vihuri ehti nopeampana muiden edelle ja sai täpärästi väistettyä vinhan hitaan torpedon. Vihuri kuitenkin väisti ja laski poistuvien veneiden suojaksi savuverhon. Kolmikon kiiteessä turvaan heräsivät venäläiset vartioveneet toimintaan. Vihuri kaartoi lähimmän vartioaluksen edestä ja laski toisen savuverhon. Moottoritorpedoveneet pääsivät erkanemaan paikalta ilman tappioita. Havaintojen perusteella tiedettiin ainakin 2 torpedon osuneen, ja lentotiedustelu vahvisti myöhemmin Krasnoit Samnan uponneen rantaveteen. Hyökkäys oli erikoinen yhdistelmä kylmän rauhallista harkintaa ja totaalista rämäpäisyyttä. Hyökkäyssuunnitelma perustui täsmälliseen alueen tiedusteluun. Alukset noudattivat kylmähermoisesti röyhkeää suunnitelmaa ja toteuttivat iskun häikäilemättömästi. Operaatio herätti huomiota myös maailmalla, ei vähiten siksi, että heppoiset ja vanhentuneet moottoritorpedoveneet selvisivät iskusta ilman miestappioita. Kannattaa tosiaan muistaa, että veneet olivat liki vain vaneria, moottorit oli ajettu kauan sitten loppuun ja torpedotkin olivat joko yli-ikäisiä tai saksalaiselta ostettuja epävarmoja sotasaalistorpedoja. Venäläiset nostivat Krasnoit Samnan syksyllä 1943 ja vuoden remontin jälkeen se palasi muodonvahvuuteen. Suomalaisia vastaan se ei kerennyt enää sotimaan. Alus romutettiin lopullisesti 1960.
Syöksyn moottori sanoi vielä samana syksynä sopimuksen irti ja vene hinattiin telakalle. Se oli jo veneen 5. konerikko saman purjehduskauden aikana. Talvella Syöksyltä ja Vinhalta poistettiin torpedot ja ne siirrettiin laatakolle nopeiksi miinoittajiksi. Sodan jälkeen harkittiin Syöksyn museointia, mutta alus oli niin risa, ettei se kelvannut kuin polttopuiksi. Vihurin moottorit laukesivat 1944 ja se palautettiin rauhanehtojen mukaisesti Neuvostoliitolle. Neuvostokoneet ampuvat KM-27 upoksiin kesällä 1943. Iskuun osallistuneesta palkittiin sodan aikana Mannerheim-ristillä kapteeniluutnantti Jouko Pirhonen, luutnantti Kaarlo Salo, myöhemmin Kajat Salo ja sotilasmestari Toimi Ovaskainen. Krasnoit-saamenan upottaminen ei ollut ainoa peruste ritariristille, mutta se mainittiin näyttävimpänä suorituksena. Jokainen heistä johti lähes 100 partiomatkaa vihamielisille vesille. Pirhonen jatkoi sotilasuraa myös sodan jälkeenkin. Hän yleni vara-amiraaliksi ja toimi Suomen merivoimien komentajana vuosina 1966–74. Hän oli viimeinen puolustusvoimien palveluksessa ollut Mannerheim-ristin ritari.